Terve vuo. Nyt sitä on sitten Mersun niin jarruremontin käynnä. Korpi poikkiin korjaamalla tuossa heinäveillä kävin. Laittovat sen, niin nyt on käsijarrussa vähän erilainen tunne. Saattais nyt jopa huomata sen ajaissa. Samalla jarruhuollon teki nyt, niin nyt minä pääsen ensi viikolla kokeilemaan, miten sanoo katsotus sitä Mersun perkele. Eihän tässä nyt sillä tavalla, mä en osso kyllä sanoa, tuo tekniikka nyt tuntuis nyt kun jarrut on käyty läpi, niin kohta toimivalta, mutta sitä nyt ei tiedä. Valot pallaa ja sähköt pallaa jatkuvasti ja kuumalla liekillä pallaa sähköt, niin en tiedä, nyt en osso sanoa yhtä, jotta mitenkä käy tässä hommassa. Tässä on vähän arvotus, on tuo koriin sitten tuo ruostevaurio, niin se on vähän sen arvotus. Mutta mitenkä pahoja, ei tuosta nyt jalka mene läpi, mutta en tiedä, en osso sanoa, jotta mitenkä käy. Niin katsotaan nyt sitten ensi viikon jälkeen tai katsastuksen jälkeen, minkälaisia vikoja tästä löytyy. Niin mikä Mersun kohtalo on sitten. Jos tästä nyt kauheita vikoja löytyy, niin katsotaan nyt sitten, jotta saapuu joku tästä niin projektin, eli laittoauto. Jos tässä nyt kauheita on peltitöitä ja muita, niin pitää sitten katsoa, jotta menisikö oikeasti myöntiin tämän. Kyllä tämä muuten tuntuu helvetin hyvä, on tiellä ajoja ja mannoja, eikä kolise, eikä sillä tavalla natise, eikä nitise. Ja pello. Muuten pello on oikeastaan kaikki. Nyt kun tuo lämmityslaitekin lähti toimimaan, se nyt ei teidän katsastusvaruuta olla vielä. Niin kyllä tämä männö ei siinä mitään. Kyllä tällä, kunhan minä kohta jo 10 tonnin, tai yli 10 tonnin on nyt ajanut Mersulla perkele. Niin katsotaan nyt sitten. Tuossa on tuo korpipoikkin huolto on tuossa lähellä tuossa työpaikan lähellä, niin hyvä on siinä 100 metriä on kun jalan vippas on, niin työpäivän aikana aina Jussi tulloo aikaiseen sinne töihin, niin on jo 6 aikaa jo saa auton viiän, niin mukavasti männöä tuohon. Kyllähän minun kamerakyyvissä on niin kauheita kyytiä tarjoaa Mercedes-Benz. Kyllä tällä ajella. Mä oon tämän iso auto, niin nyt kun vielä hommasin tämän uuden penkin, niin kyllä tällä mukava tällä ajella, ei siinä mitään. No tosiaankin pieniä vikoja aina näin ikäautossa tullut, niin kun mehän kaikkiin ikääntyvessä, niin meihin kaikkiin tullut vikoja. Ruppee reikä väljenemmän, niin semmoista. Mutta tosiaankin katsotaan sitten tätä Mersun tilannetta, kunhan nyt käytän tuolla katsastuksessa ensi viikolla. Ensi viikolla iltavuorossa, niin minä kerkin käytteen, niin katsotaan nyt sitten. En uskalla vielä kiitellä, en moitella. Mutta nyt kaikki on nyt tehty. Kaikki on nyt tehty, mikä on voitu, niin mikä on ollut minun korjaamon, niin on kaikki on nyt tehty. Katsotaan nyt sitten jäkkiin, jotta pellotko se. Ja tosiaankin tuosta käsjarrusta oli puhetta, niin tuossa on niissä jonnin verran oli vielä pintoa, olisi ollut jäljellä noissa, mutta ne sijajot oli täysin jumissa. Ne sijajot oli täysin jumissa, etenkin toisella puolella, että minä yritin nakertoa silloin. Nakertajan pankki,
niin ei se os sietämällä sitä ei ois suonakka. Pitää nää purkoa. Nyt se tuli, nyt on jarrut on huolettu ja tuota nestet on jarunesteet vaihdettu ja silleen, jotta nyt pitäisi pelata kyllä. Mutta se nyt katsastus, se täytyy sanoa sen sakkosa, niin tuota, että mitenkä pitää olla. Ja se on tuo käsjarun, tuota, siitä tullut ajokieltä. Näin siinä käypi. Jos käsjarru ei pello, niin tuota. Mutta katsotaan. Tosiaankin tuo korin kunto on semmonen, joka on vähän arvotus, jotta se tuntuu näissä olevan, että näissä nämä ruostuu täysin puhkiin, niin tuota. En osso ainakaan näkyvää ruosta, että ei sillä tavalla ihan suora, että nyrkinmäntäviä reikiä on. Niin ei ihan semmosia kyllä ei oo ollut. Mutta en osso kyllä sanoa, jotta kyllä tämä mennä luihottaa tiellä, niin tuota tämmönen hyvä työauto on, kun minä semmoista tuota, jos tämä, otapas minä tuon mutkan ajan tuossa, mä pitää mutka ottaa nyt tarkasti, tässä on sikaani. Sikaani on tässä, niin tämä pitää sikaani ottaa nyt kehveli. Sikaani otetaan tuosta, niin jokainen milli niin tarkasti. Sikaani ajetaan, sikaa ajetaan pihalle. Sikaani. Eikö se noin pimmeeksi mennä tuo? Ei jos se on sieltä. Ei pitäis pimmetä hommuun tämä merruajo. Pimeitä juttuja. Ja tosiaankin niin tota semmonen on mulla idea, ja jos tämä nyt on semmoisen kuntoon männö, jotta ei saa katsastuksesta nyt kohtuudella läpite, niin minä tota pistäis tämän myöntiin semmoselle harrastajalle, jolla on aikoja ja resursseja ja taitoa, niin tuota remontoja tätä. Niin minä tuota sitten niin kahtosin tämmösen ehkä 124 niin työautoksi semmosen vähän vähempi ajetun, niin tuota kahtelis sitten. Tämä on aika mukavaa kuitenkin tämä mersulla ajo perkele, niin tota niin ottais toisen samanlaisen, vähän vähempi ajetun, niitä näkyy aina olevan silloin tällöin. Ja jos tämä nyt että ei tuhansia mene tämän panemiseen, niin tota ratkaisun hetkiä eletään kohta mersun kanssa perkele. Ajetaan tuossa vielä vähän paremmalla tiellä. Tässä paukuttaa. Tässä on aika huono tämä tie. Ollaan kohta tuossa vallan tiellä, niin katsotaan. Vallattomana tien painetaan tiellä, niin tuota. Kyllä nämä on mukavia, nämä isommat autot ajo kyllä. Tuo massa ja pitkä akselväli tekee esimerkiksi talavella, niin tämä on lumessakin tämä aika hyvin männö. Toki se on tuon kaksitahtisen tai tuota takavetoisen puutteita on sitten tuo helvetti kun reuttuu. Minun kamera lentää kohta helvetti. Niin tuota kaksitahtisessa. Toki tähän pitää kyllä renkaat. Noista renkaista minä kohta mahdollisesti ostajan ehdokkaille selvitään hetken päästä. Kohta ollaan tuossa vallan tiellä. Niin tuota katsotaan, perkele kun rullaa, kamera lähtö hevon vittu, kamera lähtö hevon vittu, välittömäksi. On pimmeä kuva, ei oikein osso sieltä valoisuutta tuo kamera. Ei kamera osso valoisuutta, köyhä näyttää pimmeltä, helvetti. Tässä himpun verran eikin jarrut laahas.
koska tosiaankin tähän ei ole jarruhuoltoa, ei ole varmaan 10 vuosi aika pitkä aikaan tehty, niin tämä on nyt aika vaihto, eikä tuo nyt niin pahan kalliskaan ollut. Jarruhuolto on tärkeä elementti, kuitenkin se emän homma on tuossa. Niin parempi se on noin ammattikorjaamolla niin käyttää, kun tuota eteen ruveta joka kohtaa turraa. No tullopas sieltä nyt koko Suomen auto tullut. En minä pääsen mer vielä tullut, nyt minä kyllä. Noin se kiihtyy, kohta on jo 60. Kyllä tämä kiihtyy valtavasti. Nyt on yli 80. Noin nopeasti kiihtyy tuota. Ja kyllä tässä niinku moottori tuntuu olevan kunnossa. Vaihteisto ei. Tai tuota vaihteistosta kyllä muuten pellon, mutta tuo kolmonen on edelleen, joka kun moottori jarru, tuota, se vejossa pysyy vielä, mutta sitten kun heität vejosta pois, niin se ampuu sen pois. Niin semmonen pika tässä on. Se on se vaihteisto, minä en tiedä, onko tämä sitten... Joko tämä on sillä tavalla, että siellä on semmoisia säätötankoja tuolla vaihteiston on, niin tuota... Joko ne on ne tangot, tai sillä on semmoisia niveliä kuulemaan, niin tuota, jotta ne on tätä säätöhomma, tai sitten, että on jokin tuossa vaihteistossa vikaa. Sinänsä ei haittoo mitään, ei tuosta kolmosta oikein tarvitse, kun tuolla pienellä tiellä niin vähäsen. Se voi käydä pitteen niin kuin edellinen omistajana, että ei häntä ole haitannut mitään. Muuten tässä vaihteisto toimii tuota pyytettömästi. Ja tosiaankin niistä renkaista niin tuota ostajaa ehdokkaille, jos semmonen tullut, niin tuota renkaat tässä on tuota nämä talavirenkaissa on pintoa kyllä kohtuullisesti, mutta nastoja on lähtenyt. Senkin takia tällä on vähän välillä vaikeuksia ollut liukkalla, niin tuota jäi sillä sivuun täällä, kun on tuota nastoja on lähtenyt ertaloiksi. Kesärenkaat, tässä 2 renkaat on, mutta kesärenkaina tässä on semmoset talavirenkaat, joista on nastat ne pitti pois, eli ei kovin tai tuota, ei mukavat ainakaan. Minä on, jos tämä nyt katsastuksesta männöö lävite, niin tuota minä sitten niin ostan tuosta korpipojilta saprenkaitakin. Minä niissä niin ostin tuota 2 renkaat syksyllä. Niin minä korpipojilta tilloin tuota korjaamolta, niin tuota tilloin sitten nuo kesärenkaat. Mersu, perkeli. Niin tuota kunnon kesärenkaat, tai mitä nyt Hancockia, Nankankia, kankirenkaita, niin ne tilloin. Ne on edullisia ja aika hyvän tuntuiset on, niinku Nissanissäkin nuo kesärenkaat ja aika edulliset on, niin tuota, ottaa semmoiset. Mutta katsotaan, ei vielä tilalle renkaita, vaan tuota ajetaan, käydään nyt siellä katsastuksesta ja mietitään sitten. Varmaan puolen viikon maassa pitää kahtoa, joko käyn tuolla Kuopiossa tai sitten tuolla Juankoskella. Katsotaan nyt. Inspiraatio on mukka vähän. Periaatteessa ajassa siinä ei suurta eroa oo. Juankoskella on vähän hitaampi tie ajella, niin tuota. Kyllä mä tämmöisellä muantien ajossa, niin kyllä mä mennään lotkottaa. Nyt kun tämän uuden penkin vielä vaihoin, niin tuota uuden penkin vaihoin, niin kyllä tällä nyt ajellaan. Ei tässä mitään. Ja kaikki kuitenkin turvatyynyt on ja AIDS-jarrut on ja kaikki, niin tuota. Ja tosiaankin, niin kulkupuolta löytyy, kun ensimmäisen, no en ihan ylinopeus sakkoa, mutta jo huomautuksen, vakavan huomautuksen ylinopeudesta sain poliisille.
mutta kyllä tämä, niin kuin, tämä liikahtaa tämä vehe. Pitää jarrut olla kunnossa, muuten ei tule helvettiä, enkä mennä kaikki päin helvettiä, jos jarrut ei ole helvetti kunnossa. No vähän niinku nojatuolissa istus tässä. Tämmönen on Mersun ajo on semmoista. Ja kahdella on maisemia ja Mersu hyrrää tasaisesti perkele. No tosiaankin tämä yllätys tämä auto on ollut, koska minä silloin tosiaankin eihän tämä muutama satasen 450 oli kaksilla renkailla kotiin tuotuna. Niin silloin ajattelin, että se on ihan tuota niin kuin, käytännössä niin kuin alkaa olla romutuskuntoinen. Ajan hupia sillä. Paitsi että nyt minä ajan jo työajio 10 000 kilometriä sillä. Niin tuota ei tässä niinku pian omaa kulut ei tässä paina. Toki dieselvero on tietysti joka nyt tässä niin rassoo, mutta tällä nyt kannattaisi sillä, jos tämä pello on, niin ajo työmatka hanke ajo helvetisti satoja tuhansia. Niin hankkii tuota hervetit rahoa tullut mahdottomasti. Ajat Mersulla, niin vaan välittömästi tullut on kaikki on tuota tilit on tänne rahpa kun Mersu, heti kun Mersulla ajaa, niin se on välittömästi. Niin, mutta kaikki tilit tänne rahpoa perkele. Me katsotaan nyt tosiaankin, jotta millä tavalla niin tässä edetään sitten. Nyt ollaan Karviossa. Tässä Karviossakin on toloppa. Niin tuota, tämäkin välähti viime syksynä yhden kerran Skodan kanssa. Silloin ei tullut mitään. Ilmeisesti se ylitys oli niin pieni, jotta ei sitten tullut mitään. Mistä? Näyttääkö se, minä en näy kuvassa nyt. Minun pitää näkyä kuvassa. Jokainen näkyy, kun minä ajan Mersulla. Helvetti. Kukka ei usko tätä. No voihan tämäkin olla jokki rikkikuva. Jokki tuota tietokoneanimaatio. Minä ajelen tuolla Polski Viatilla niin oikeesti. Ja tosiaankin niin tämä on vaan semmonen rikkikuva. Niin. Kamerarikkiä on tämä. Tämä on, kaikki on kamerarikkiä. Tai sitten minä annan tuosta savesta valana tuohon Polski Viatin ratiin. Tuota Mersun ratin Polski Viatin rattiin. Ja tuota näinkin ne tekee paljon niin tuota juiluvaavat. Minäkin semmonen juilu, niin se sattuu minuun. Semmosia juiluja. Perkele, minä katson, että ajanko minä jo tuolla. Kun tumma Mersu männä. Onko minä jo tuolla männössä? Helvet. Ihan perästä ihan saman näköinen kuin tämä. Onko toisella tervattu Mersu? Ei voi olla mahdollista. En ymmärrä tätä minä. Ajetaanpa se kiinni. Noin se lähti kiihtymään, noin valtavat G-voimat reppii, kamerakki heilu kun G-voimat reppii. Näpä teidän tuon Mersukuskin tietekin, kuka tämä on. Mä saattaa olla tämä sahamuseon pitäjä tuosta Palokista. Tuo Räsäsen Manu. On nähnyt ajavan sen Mersuva. Ei kyllä ihan saman värinen kuin tämä. Original Black taitaa olla. Tämä on tuota terva. Tervattua. Tervattu, nyt se ei ruostu ikinä, kun se on tervattu. Joo, niin se on. 124 Mersu on kyllä. Mä katsoin, että joko minä olen tuolla mänössä, onko minä niin kuin tuota
irtautuna ruumiista Mersun kanssa ja me ajetaan jo tuolla eilen. Perästä ihan samana näköinen eteenpäin näyttää kuin tuota minun tämä perkele. Aika jännittävä efekti. Ja ajanko minä jo tuolla? Onko minä irtautunut ruumiista? Olenko joutunut onnettomuuteen ja irtautunut ruumiista? Ja nyt minä astraalikeholla ajelen tuolla sitten Mersulla, perkele. Kaikkea sitä sattuu. Semmoisiakin sattuu astraalikeholla ajevat Mersulla. Paljonkin satoja tuhansia ajevat astraalikeholla. Siinä on 124 Mersu. Näitä mutta harvoin ennen peräkkäin niin 124, niin uskaltaisin väittää, että ei ihan hirvetin niin peräkkäin satu. Se on ehkä vähän vanhempaa, tuo peräluukku on vähän toisen vanhempaa mallia. Näkyisikö tuossa kämeolle? Ei kien, en kien perkele. Ytki. Ei sitä niin mitään. Ei sitä. Olokamas näkyy. Joo, mutta tässä ajellaan tuota Mersulla perkelejä. Enkä minun pitää näkyä. Kaikkin pitää kahtoa minuun. Joka sekunti pitää kahtoa tätä ihmettä. Helvetin 16. Helvetti minä sanon. Nyt tullaan tuohon Varistaapalleen kanavalle. Kanaverille. Joo, kyllä se taitaa. No eipä ookaan. Ei oo tuo Manu. Tämä on tuota, ei oo musta Mersu tuo, vaan tuo on tuota semmonen metallin, hyvin tumma metalliharmu, mutta 124 Mersu. Onpa aika jännä, jotta sattuu 102. Mutta on vanhempaa mallia, tuossa on vähän erilainen tuo takakontti on vähän erilainen. Tässä on semmonen, on tuo rekisterikilven valo on semmonen kyhmy, on tuossa ei oo sitä. Ei oo tervattu tuo, ei oo. Tässä on erikoisvarusteena. Huomattikin mahdolliset ostajaehokkaat sitten tässä erikoisvarusteena, että mä oon tervattu. Nostaa hintoa tuota erikoisvarusteena. Minä kun oon ajalla, niin se nostaa kanssa useilla jopa 5 euroa. Minä signeeraan tämän niinku Ritari S, niin signeeraan. Hinta nousuu taivaisiin. On kun Paavin auto sitten. Paavilla oli tällä nykyisellä, mikä se on tämä Konstantinopoli, niin tota, sillä oli tuo, jostain löysivät sen vanhan Golfin, niin nehän myi sen tota, Volkswagen Golfi oli entinen tuo Paavin, niin tota, nehän myi sen tota, miljoonia saivat sille. On Paavi ajana sillä autolla. Ja varmaan pitäisi tälläkin, niin tota, huutokauppaan auksonin laittu. Puutukkuri huutokauppaan laitan tämän. Lähtöhinta on 200 000 euroa. 10 000 euron korotukset on sitten sallittu. Kaikki joukolla osta, kaikki joukolla jäätä särkemään. Kaikki joukolla Mersun ostamaan. No, pientä hupia näin. Keskiviikkopäivä, se on vaan viikkokin jo puolessa, niin. Niin se vaan männöö tämä aika kuin mukavuun. Ja kun vilahtaa vaan viikko, kun on Mersulla ajellut, niin viikko ei kun männö. Viikko männö huippunopeudella männö kuin Mersu. Perkele. Tuo on kyllä jännä sattuma, että 124 Mersua sattuu peräkkäin. Eipä oo tämä on kohtalon merkki on tämä. Kohtaloni on sinetöitynyt. Joo, se on 124. Kohtaloni on sinetöitynyt. Perkele, nyt lähti
puhelinlenti kohtalo sinne. Tuolla Manno 124 meri. On se 124. On se kumma, kun on 124 mersu. Niin tuota. Panen kameran, pysyisikö tuo tuu? Pyssyhän se kun pannan. Niin. Kyllä se pyssy kun pannan. Niin tuota. Hyvin itijäkki. Kamera, tulikohan tuon verinpään tuo kamera, en tiedä. Tullo tuota toista puolta jokki. Ollaan tässä palokissa. Mistä hälle tämä palokkikin niin tuota nimensä sua? Palokki. PA-lokki, että onko se persaukinen lokki ollut? PA-lokki, palokki. Niin se varmasti on. Kella on pien koira, oli karvatukku, niin olisi pikkinen koira. Mutta semmoista se on, tämä homma tiedät. Kelläkin on näitä reikäpaikkauksia, perkele nämä ei ota mitään. Rekka ajaa se, kun vettä tullut, se ei se posahtaa, ne on ne jyvät tuolla pitkin tuota tietä vaan ja tuulasissa. Ja mersustakin halakes tuo tuulais tuota alareunaa päksähti, niin halakes tuulla. Ei tuo ehkä vielä katsastuksessa on vielä, mutta helvetti vituuttaa, vaan just tuonne alareunaan niin päksähti, niin ei kun lasiin kappaa. Näin se vaan tämä matka männöö mukavasti tässä V124-set, niin männöö tuota Tapulju, vanha 24, niin Tapulju, niin männöö perä, Tapulju, niin männöö peräkki. Se on mahdotonta leikkiä, Tapulju, männöö Tapulju, männöö Tapulju, männöö peräkki. Joo, minä ajelen pihkaan. Tästä ennen kauan on.